Kaksi sälliä kerran metsässä asteli. Oli vaatteet heillä herran ja suussa sikari. He sikarit otit suustaan ja ryhdyt laulamaan. Niin että peipot puustaan korkoitit kuulemaan. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. He laulussansa tuossa ylistit maailmaa, joka seiviotti vaatteet ja sikarit kasvattaa. He menivät metsätietä ja oli tyypiä. Ja jälkeensä juuri he Saul jättivät. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. Suomen järvet viinaksi muuttuisi, niin eikös meidän poikain elellä kelpaisi. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. Harjaan, harjaan, harjaan la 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 la. Niin pikkulinnut kysyivät toisiltaan. Lintu oksalta, he oli isälleitä nyt kesälomalla. Mikä on teidän systeeminen kulusalaisuus, että nähty tapahtuu kello 13? Me kuljemme kuimailla pohjaa, vain pettymys lemmennon tie. Täällä kulkemme ohjaa, sen täyttymys yksi vain lie. Me uskomme, toivomme salaa, et ihmeitten aukeisi vuo. Lempemme tukkastun palaa, on laulu vanhaa tuo. Itke ennemmen tähden, jos siksi jättää luottoisen lähden. Heitonhan täynnä maailma tämä lemmin ketää. Mua miellyttää, sen vuoksi kuulun tän yönä sulle. Sä valat kalliin, ahvannut mulle. Ja vaikka tiedän, se on vain valhetta, tän yönä on omanas. Miks kohtalo tänne mun johti, siihen vastata voinee kokeen. Miks kaikki niin ruusuisna hohtii, miks omaksessaan tiedä en. Kuin vieraan sun syliini suljin ja kaipasin toisen vain nuo. Niin valhesyömessä kuljin, en syömme jää. On kuitenkin sit yksi sellainen joukkue, joka
mielestäni onnistui ihan kaikessa, mitä he tekivät. Joo, mä mielelläni kerron, että mistä tää, niinku mun kohdalla tää polku, missä sitten mun ja Harrin tämmöiset mielipidepolut yhdisty, se alkoi sillä, että mun mielestä he olivat ärsyttävimpiä tapauksia, mitä mä oon tavannut koskaan. Ja se ilmeisesti oli myös tarkoitus. Ainakin me ollaan näin tälle jälkikäteen itse käsikirjoitettu, että tää on nerokasta. He olivat pukeutuneet juuri sellaisiksi, mitä tässä on haettu. Heillä oli riittävä määrä välineistöä, ei mitään yliampuvaa, mutta täysin riittävä määrä ihan kaikkea. Ja he pistivät itsensä likoon jopa siinä määrin paljon, että tuli mieleen, että ovatko he ihan oikeasti tuollaisia. Ja yleensä täydellisen suorituksen jälkeen kuluttajille pitää tämmönen olo jäädäkin, jotta me pidetään tätä esimerkillisen täydellisenä toimintana. Ja mä olen sitä mieltä, että on paljastuksen paikka. Kyllä. Harri Valta Race 2024, mieleenpainuvin joukkue, joka saa 1 000 € matkalahjakortin. Suhina Lempit! No niin, onneksi olkoon ensimmäisen tunnelman voiton jälkeen. Me tiedettiin, että me ollaan tänään niin hyviä. Me ollaan niin tsempattu, että me tiedettiin, että me ollaan päivä otettu Suhina Lempit, hyvät ystävät, mieleenpainuvin joukkue. Toki mielipide on subjektiivinen, minä ja kollegani saamme olla nyt diktaattoreina yhdessä. Onnitellaan raskaita vieläkin. On edelleen. Ja vielä isot aplodit voittajille. Pistetään vähän porille ääntä.